sängyssäni mies. Se on Johannes Virolainen. Eilen eskaloitui, nyt tiedän sen. Taisin juoda ehkä hieman liikaa baarissa. Tääkin päivä menee darrassa. Koitan muistaa jotain, mitään muista en. Mutta sitten ymmärrän tilanteen outouden. Virolainen kuoli 90-luvun alussa. Olen siis yhä unessa. Sängyssäni vannon sen. Johannes Virolainen makaa, mutta tiedä en. Onko tämä eilinen? Sängyssäni vannon sen. Johannes Virolainen pyytää multa kuiskaten. Mene pois, painajainen. Olen kuullut simulaatioteoriasta ja väitteen, että kuollessani herään muualta. Mutta tätä tilannetta en oo ottanut. Voi kumpa en ois tekilaa juonut. Ei ihme, etten muista mitään eilisillasta. Se oli hullu kuvitelma, ei todellista. Johannes ei ole unta, unta olen mä. Ja unta on mun koko elämä. Sängyssäni vannon sen. Johannes Virolainen makaa, mutta tiedä en. Onko tämä eilinen? Sängyssäni vannon sen. Johannes Virolainen pyytää multa huutaen. Mene pois, painajainen. Sängyssäni vannon sen. Johannes Virolainen makaa, mutta tiedä en. Onko tämä eilinen? Sängyssäni vannon sen.